Minä pidän rutiineista. Minä pidän teestä. Enkä pidä. Minä pidän kahvista. Kahvi on arkista. Se, että herää joka aamu tiettyyn kellon aikaan, on merkki siitä, että on jotain tärkeää tehtävää. Tärkeät tehtävät luovat elämään merkityksiä. Merkitykset luovat rajoja. Rajat vapauttavat. Ne vapauttavat minut oman elämäni oravan pyörään. Luonnehtisin persoonaani avoimeksi ja rohkeaksi, mutta tosiasia on se, että olen ujo, sisäänpäin kääntynyt ja alistunut. En jaksa ottaa mitään vakavasti ja välillä hommat menevät hieman överiksi. Vihaan ihmisiä, jotka syyttävät omista ongelmistaan yhteiskuntaa. Yhteiskunta on olosuhde. Eikös täällä hankita ammattitutkintoja siksi, että voidaan toteuttaa laillisesti sitä, missä ei muuten olla erityisen hyviä? Ja kun asiansa kusee, on tragedia omien valintojen seurausta. Kristityt, nihilistit ja persut tapelkoot keskenään. Minua ei kiinnosta. Vihaan tiedotusvälineitä. Vihaan ranskalaisia, jotka puhuvat minusta junassa paskaa vieressä ja luulevat, että minä en ymmärrä. Kyllä minä ymmärrän. Huvitun niistä, jotka kuvittelevat, että Suomen jalkapallomaajoukkueen huonous on valmentajan syytä. Ne eivät osaa pelata. Onhan se toki rehellistä näyttää turhautumisensa ja etsiä helppo syntipukki. Mutta miten se eroaa koulukiusaamisesta? Käykää itse ristillä roikkumassa. Kokeilkaa. Yksinäisyyden ja vapauden välillä on ero. Yksinäinen mies ei saa kavereita. Vapaa mies ei halua niitä. En minä nyt sanoisi, että olisin niin yksinäinen.